Näin huolehdit omavalvonnasta ravintolassa. Pakastaminen ja sulatus. Pakastaminen ei tuhoa mikrobeja. Sen vuoksi on tärkeää noudattaa seuraavia ohjeita. Merkitse pakkauksiin pakastuspäivämäärä, elintarvikkeen nimi ja tarvittaessa ainesosat. Pakasta ruoka välittömästi jäähdyttämisen jälkeen. Kun sulatat ruokaa, sulata se aina kylmiössä. Sijoita sulatettava ruoka reunalliseen astiaan ja varmista, ettei sulamisvesi pääse kosketuksiin muiden elintarvikkeiden kanssa. Käytä itse pakastamasi elintarvikkeet 2 kuukauden kuluessa pakastuspäivästä.